Morjesta, morjesta. Aamuja olen menossa töihin. Kello on 7.07. Seitsemäksi piti mennä töihin, tai yleensä mä menen, niin melkein voisi sanoa, että olen myöhästymässä, mutta sitten mä muistinkin, että mä olen toiminimellä töissä ja urakkalla teen töitä, niin periaatteessa mä voin olla myöhässä, koska mä en niin itse päätän, koska mun työpäivä alkaa. Mutta joo, yleensä mä olen 7 mennyt töihin. Mutta meillä sen tänään puhu vähän niistä vakuutusyhtiöistä, tai itse asiassa niistä yhdestä, eli LähiTapiolasta, missä mulla on kaikki vakuutukset ja jutut, niin että on se niinku mulla yksi positiivinen juttu ja sitten on niitä myös negatiivisia. Eli yksi positiivinen on se, että mulla toi sama Fordi, niin se hajosi, starttimoottori hajosi siinä yli kuukausi sitten ihan siellä Turun keskusta. Sitten mä ajattelin, no mitä mä teen, että pakko soittaa hinausauto. Ei mitään, soitin sitten hinausauto, Oili Jalonen tuli hakemaan. Sitten mä muistin myös, että joo, että mulla on toi kasko siinä, että eikö se niinku visi korva jotain hinauksia. Ja positiivinen juttu onkin se, että toi hinauskuski otti vaan mun rekkarin, pyysi vissiin nimeä ja se oli siinä. Ja mä niin vähän itse odottin, että koska tulee lasku kotti, niin pari päivä sitten tuli tekstiviesti, että se toi hinauslasku on maksettu niiden puolesta, että se oli niinku ihan jees, että se on aika näppärä. Mutta sitten on myös niitä huonoja puolia. On ollut niitä pikkujuttuja, mutta sitten sanotaan vaikka se hauisjuttu, niin silloin mun repes hauis ja pohja samalla, molemmat. Mutta mehiläisestä sanottiin mulle näin, että vakuutusyhtiö suostui korvaamaan pelkästään vaan toisen niistä, niin periaatteessa, että valitse kumpi sitten kuvata. Ja mä ajattelin, että se hauis on vähän pahempi, niin sitten kuvatin hauisia ja pohja jäi kuvaamatta. Mutta on sekin kuitenkin niinku loukantunut ja miksi sitä ei kuvatas? Mä kuitenkin maksan siitä vakuutuksesta. Sitten minkä takia mä teen tämän videon, niin töissä tapahtui, no mulla on niitä LähiTapiolassa vakuutuksia, niin kuin lähetän siitä autovakuutuksesta, kasko myös, sitten kotivakuutus, koti-irtaimistovakuutus, matkavakuutus, sitten on lakimies joku vakuutus, että mä saan niin lakimiespalveluja. Sitten on niin, työpuolesta on sitten se tapahtumavakuutus, itsellä on joku henkivakuutus, mä en nyt kaikki muista mitä mulla on, mulla on niitä matkavakuutukset jutut, niin mulla on niitä enemmän kuin tarpeeksi niitä vakuutuksia täällä. Mutta tapahtui mulla siinä työpaikalla semmoinen onnettomuus, eli törmäsin auto, otin työpaikalla, piti pestä auto ja sen kanssa peruttiin toisen auton päin vahinkossa. Ei mitään, otin vakuutusyhtiöllä yhteyttä ja mulla on semmoinen oma vastuun siinä 1000 €. Okei, siitä tulikin sitten lasku, oli 1100 jotain euro. Sitten mä ajattelin, okei, että mulla täytyy sitten maksaa se tonni siitä, oma vastu. Mutta ne jotenkin siitä korjaamulta niin sanoisit, että niillä oli vakuutusyhtiöltä tullut tieto, että mulla täytyy maksaa se kaikki 1100 jotain euro, koska siitä
mitä siinä maksaa. Tuli se koko korjaus 1100 jotain euroa. Siitä otetaan pois toi arvonlisävero jostain syystä. Ja jos se jää alle tonni, niin se tarkoittaa sitä, että mulla täytyy maksaa kaikki se 1100 jotain euroa. Aika outo. Miksi? Kuitenkin siellä on niinku oma vastuu 1000 euroa. Sitten mä ajattelin, että jos mä ajan niinku kolari, vaikka se tulisi maksamaan 2 tonni, mä maksan siitä oma vastuu 1000 euroa. Itse asiassa siinä joku puoli vuotta sitten kävi kans yksi juttu, niin itse asiassa se ei ollut mun syy. Mä olen melkein varma siitä, että tässä tuli yksi asiakas, Audi Q7, halusi, että mä siivon sen sisältä, siivosin, ja sitten sanoisi, että joo, että mun siivouksen jälkeen hänellä semmoinen touchpad ei toimi. Se tuli kyllä valittamaan siitä vasta kuukausi myöhemmin. No, et sä sit aikaisemmin huomannut vai? No okei, se siitä. Valitti, että joo, että sinne on mennyt jotain vettä sisällä tai jotain, niin mä ajattelin, että okei, mistä se vesi sinne saisi vielä. Kyllä mä pesuaineita käytettä, mutta ei niinku semmoisia paikkoja kauheasti ruiskutetta. Se meni, no se tuli jotenkin huutama tänne ja ei mitään. Mä otin taas vakuutusyhtiölle yhteyttä ja niiden puolesta itse asiassa se meni tutkittavaksi se, koko se touchpad. Että onko siellä sitten jotain vesivaurioita tai jotain. Se otettiin auki kaikki ja ei sieltä löydetty mitään vesivaurioita, ei mitään semmoista. Et todennäköisesti se on ollut jo aikaisemmin rikki. Näin sanotti, että se on todennäköisesti ollut aikaisemmin rikki, mutta et no, tämä kerta sitten kuitenkin korvataan sen, että mä olisin ollut niinku mukama siinä syyllinen. Se kyllä vähän harmitti mua, tai sanotaan suoraan, että vitutti. Et mä tiedän, että mä en ollut sitä rikkonut, niin, mutta silti mulla piti maksaa. Siellä mä maksoin itse asiassa oma vastu tonni, koska se homma tuli yli 2000 euroa maksamaan, niin siellä oli se, että mä maksoin se oma vastu tonni, eli tämä korjaamo lähetti mulle lasku 1000 euroa, ja loput laskusta meni sinne Lähi-Taupiolla vakuutusyhtiö. Eli silloin mä maksoin vain 1000 euroa. Mutta nyt kun lasku on 1100 jotain euroa, niin nyt mulla täytyy maksaa se koko 1100 euroa. Meinaisin otan yhteyttä siihen Lähi-Taupiolla. Soitin päivällä joku 12 aika. Siellä tuli, että joo, että sulle soitetaan takaisin. Ne soitti takaisin ehkä seuraava päivä 12 aikaa. Sitten ne sanoisivat, että joo, että me yhdistetään sut johonkin korvauspalveluihin, että mulle soitetaan sieltä takaisin. Tästä on nyt melkein viikko ohi, ei ole kukaan mitään soittanut takaisin. Että vakuutusyhtiöt vähän semmoinen paska juttu, olisi kyllä voinut soittaa. Mä halusin niinku selvittää, että miksi mun nyt tarvitsisi maksaa se 1100 jotain euroa, ja eikä se ole vaan oma vastuu. Miksi sieltä koko siitä laskusummasta otetaan pois se arvonlisävero 24%. Ja jos se ei jää alle tonni, niin sitten mun täytyy koko se lasku itse maksaa. Outo, en tiedä. Varmaan se, että jos mä saan se lasku laittaa itselle niinku veron vähennykseen, että sen takia ne, mä en tiedä, mutta outo juttu kuitenkin, että täytyy miettiä, että on siinä ollut se Lähi-Taupiolan kanssa kyllä vähän semmosia, myös muita pikkujuttuja, mutta silti, mä kuitenkin maksan siinä aika monta tonnia niin vuodessa. Tekisit sit jotain alennustakin mulle, että joo, että hyvä mies, sulla on kaikki vakuutukset täällä, niin saat alennusta. Ton ja ton verran tehdään sulle jotain. Ei. Täytyy katsoa, mitä kilpailuttaa vähän niitä vakuutusyhtiöitä. Mitä mieltä te olette siitä vakuutusyhtiöstä? Sanokaa vaan. Ei mitään. Mä aloitan oma työpäivä nyt ja nähtän seuraava video parissa. Tietenkin muistakaa laittaa kanavatilaukseen.